Mullakin alukseen näin on. Ei siis mä ihmettelin 15 sekuntia, miksi mä en saanut taloa, mutta näin mä se ei droppaa tänu ollenkaan. Täällä on taas Arabia. No mä oon Maija Paket, et saa nitua. Menkö Eagle? Ai meillä on sama... Taas. No niin, yritän... valossa on tuolla, tein siihen. Paitsi tosta. Mä yritän Ninja Muuria. Tosta voi muuraa. Joo, mä yritän tehdä Ninja Muuria sinne. Ei vittu, katso tuolla midi, pitäis mun muuraa toi. No mut jos me vallaan auki täältä, niin tarvitsis mun muuraa. En jaksais luumaa. Musta tuntuu, että toi mun vihu ei yritä välttämättä edes muuraa, niin mä saan yhdelle vilulla rakennettua tonne. Yks vilu ilman luumia, sit menet. Ei, on tälle luumi. Kato nyt, mä saan tähän muurin. Mä tuun. Tuu tänne. Mä oon tossa. Ja mä tuun ikinä. En mä tarvi enää. Mä oon vähän hidastua. Tähän. Mä oon tässä näin. Lohkus on. Turkkia vastaan, joo. Mikä sun sivi on? Gootti. No, mä tuun feudalin muuraa sulle. Vai russaat sä? En, mutta... No mä menen kiveen joku 4 vilua, niin mä pystyn muuraa ja sit boom. Mikä sivi sä jupeat? Tuu tänne. Japani. Joo, mä oon melkein siinä. Tos on wolfi. Okay, tuli 2 wolfia. Missä? Tos on muuten 2 wolfia. Okei. Okay. Pääseks niistä ohi? Ei. Mitäs sitten tehdään? En mä tiedä. No, lähetä tuon parempi kooppeen vilun ekana. Sininen okay. 2 vilua scoutti tos. Joo, mä tuun. Tänne sudet yks kerrallaan. Tos on eka. Mee ylöspäin, et niin ettei et samoin pii kerralla. Missä? Tulee jo, eka. Toinen ei tullu. Se on tos noin vittu. Se va- koittaa saattaa muuraa sut ulos. Se on 2 viruusia luumattuna. Johan 2 kautta jo ottamassa. Onko? Onks sininen ja 2 viruut tulee. Sillä ei luumi. Mä oon punaista vastaan. Aha, eli se on mun näin ja se oli byssi, vittu se munk, se tekee munkkiin sata varmasti tosta, jos se tulee. Mun hiiret ei toimi, mutta... Meni vilupossulla. Ei lähtenyt juokset takaisin. Rip. Nää tonne. Joo. Sininen muuras tohon. Sillä ei edelleenkään luumia, varmaan. Niin. Se tulee 2 sutta, he nyt tappamaan nyt viluja. Toisella on 7 HP. Joo. Tulee toinen, se on sillä... Missä? Kautti tänne, ollaan tossa muurilla vaan. Sitten meni 2 vilu. Tapetaan. Älä... Ai sitten. Olis mennyt hakkaa niin kauan kuin mun Eagle on hengissä. Nyt menee vilu multa. Haluut sä, että me menen lumettiin? Ei vaan. Mä en tiedä mihin ne vilut menee, eikö se sneakannut tonne niihin? Ei sneakannut. Sillä on scoutti inässä, sinisen scoutti tuli sinne maksii sun päin. No mulla on luumi, kun mä maija. Mun eko on kyllä ihan mutkalla. Oho, mä menetin scoutinkin. Anna. No ei se nyt niin mutkalla oo kyllä kuin luokkuksi. No, siitä meni kakka. Golden Endihän tuolla menee muuraamaan. No se veti tohon muuri. Tai nyt se miten... Ah, Golden End, niin. Tää on hunnii vastaan. Vedä täältä kaslella, niin... Joo. Onks sulla forward muodittain? Oh. Se veti tuplaleirit tähän, se tulee munkkeja tosta ihan sata varmasti, se on bysanttia. Vedäs mä, mitä mä vedän? Boomia. Trebua. Tuleeks tuolta sit luumilla vilu? Eiku possu. Tulee, tulee. Aka. Mitenköhän mä saan noin siipit? Kuka haluaa hakee? Ei vaan. No, valos, mikä meillä on plääni, koska siniset tulee munkkia midistä. Se on ihan sata varo. Mä oikein tiiä. Mä oikein tiiä mitä mun pitäis tehdä vittu. Vedäks mä vaan 3 layer muurit siihen, mut vittu kun se on niin forwardis noin muurit. Ja mä jätän tän vilun tänne palloilemaan.
kesken. Ei tota pysty muuraamaan ainakaan. Niin, joo, kyllä tää tulee ihan helposti. Pystytäänkö me puskea sitä tornella? Tää, mutta ei oo. Täh? Mitä? Vilu vetää jotain ihan suorakommasta pätäältä. Mulla on 2 HP viluvi. Mä upposin 23 po. Ei ku 26 po. Mä menen tekemään myllyn tonne. Joo. Oh, mullahan on pari ekstra possoa tullut. Kiina ja Bysi täällä. Joo, toinen niistä tekee ihan salee munkki. En tiedä miten sen kai nyt sit diilata, vittu. On täysin boomibildi. Rautti tuolla, lähellä. Joo, mä oon siin. Joo. Ihan vaan, ettei se muuraa mua ulos. Mä oon skautti siin. Vittu, kun joutuu aina kikkailemaan näitten droppien kanssa. Tarvitsä muurit sinne? En tarvi. Mä oon menossa tuon midin vetä. Joo, silloin kato lumperi tossa, se tekee ihan sulleen munkki tähän mennessä. Maksi, miten me defutaan munkkirussia tosta? Orilla. Kui mont leijeriä? Tarpeeksi. Vittu, pitää nähdä lisää viluja. Osta. Nyt rakentamme sekkaa. Lähetä scoutti. Toi sun flänkki ei ees oo kullas, Jupe. Joo. Voikaa scoutti nyt. Mikä scoutti? Kuollu. Droppaat se kastlen tänne. Joo. No vittu, mä en saa suljettua muuria, jos no niin, sieltä tulee vihu viluu, vittu. Ai se niinku oikein paljastuttaa. Ja kun se olisi blokannut sun kastlen muuten. Mä en tiedä miksi mä rakensin siihen palisade. Tulee maailman paskin TC. TC? Niin, mä droppasin TC:n kotona. Okei. Okay. Aika paska. GG. No se teillä toi muuri, eli se tekee kyllä. No ei sillä kivi järjestä takana. Niin.
Mitä? Joo, ei siinä ole mitään takana, eikä se pysty edes muuraan. Ei pysty enää, ei se ei. Tähän menee hyvin. Nyt se muuraa nyt tosta. Teki kateen tohon. Sillä on joku 100 HP. Äkkiähän sä oot menee linnun läpi. Joo, hyökkäät vaan siihen kateen, siinä on vaan 100 HP. Joo joo. Turkilla on joku siekeverkso käsiin. Sitten meni vilu. Ai sieltä tulee munkkia. Vittu sai vilun. No niin, mä oon läpi. Sain joo. Vilun tonne. Vilun vilu. Turkki sisällä. Menee jotain. Fastimpia. Joo, mut lumehti ihan counteraa. Joo. Mitä sä haluat, että mä teen? Mä tiedän. Halpoa turkkia vastaan. Joo, täällä jo rangat ja sillä. No, mä muuran tosta aluksi. Mä voin tehdä muuttiksi. Mä menen suoraan pakettiin. Okei. Okay. Mä en... Mä saa rosaa. Hyvät munkit. Tai vaan pelkkä fastimppi. Että on paskat takut. Sä kuolee sitten ihan pystyyn. No mä teen varmaan sit Halbord Trebua. Jos toi hunni boomaa. Vähäs, ehkä. Kannattaa varmaan maks muuraa toi, tosta tulee munkki kohta. Onks sul jopa scout? Ei oo scout. Ei oo. Mietin vaan, mikrottelen täällä jotain vittu yhtä mangoa vastaan. Mä otan jotenkin skorpioni, aika pro. Otan fullin russia. Onks tää muuten auki? Se muuras nyt mut ulos. Mä veikkaan, että se tulee kyllä mulla. On tos ne munkit. Joo, ei se mua ois muuten muurannu. No ihan sama, mä oon Sara. Mä voin defu ihan hyvin munkit. Mä näen enemmän kultaa. Miten nää plumetit oikein juoksee? Muurasta se maksit on kesken. Muuten munkit. Just lähden muuraamaan. Tossa kyllä nyt. Se tulee mulla. Onkohan sille on redemptio? Tää on kun 10 HP paljon sade pysäyttää mun plumetta. Kova. Eikö hetkinen, mähän voin tehdä kastelen tohon. Sit se tulee ainakin sulle. On muakin jo 400 kiveä. Ei vittu, kun nää juoksee ihan retardista nää unit. Tuolla muuten pääsee kans läpi, jos haluat. Siinä on vaan palisade. Okay. Joo, se tulee nyt sulla. Se on muras. Tuolla noin jossain valossa. Mulla on meno. Linna tos. Oho, en syönyt kahta siippiä. Ottanut kahta siippiä. GG. Jotain arvaa. Miten pitäisikö mun tehdä vaunageria ekana? Sun kannattaa jopa arvaa tehdä munkkiä tuota fast nippiä vastaan tai jotain. Munkkiä? Mitä sä muuta sitten? Toisaalta ei, mulle bousa vie. Kyllä konverttais mun vittu. Mut siis et sä tapa sitä turkkia nyt? En vai tapat sä hunnia? Okei. Okay. Mä raidisin hunnia. Avaatko? Okei. Okay. No mä teen munkkiä.
paskaa, joka mä oon... Miks sama? Tuo on tosi paskasta. Tuo on aika paljon mun edellä skoresta. Tuo tekee pelkkään HC-ta. Mitä mun pitäis tehdä Kiina-imppiä vastaan? Se tekee arpaa tai tsukkuu. Ihan sole. Mitä vittu, no HC-ta ees kuollu yhteen shottiin. Mä katon, jos pääsen nyt tonne luokukseen sisään. Joo. Lähetät sä mulle kiveä? Joo. Mä ostan. Mä muuraan tosta kiveä. Ostat sä vai lähetän? Tää tulee nyt läpi nyt siitä. Mä pääsen nyt luokukseen raidaamaan. Pääsee läpi suhun. Okei. Okay. Siis menee varmaan joko tähän. Skoresta päätellen saattaa saada slingi. Se tulee kohta läpi, ei toi kauaa pidetä. Joo, sieltä menee puutin. Se hyökkää villulla plumettia vastaan. Nice. Mulla pelain. Tuliko se läpi jo? Tuleeko? Mä ihan jos tuu. Ei, se tulee tosta läpi. Mut se on hunni. Mitä mä hunnia vastaan teen? Onko se paskana? Siinäkin. Toimiihan se. Hunnilta mennyt ekoon. Mä klikkaan kohtu. No mä klikkasin uppiin, mä en tiedä oikeesti mitä tehdä Kiina-imppiin vastaan. Lokus, et menee vitusti piluun. Kun ne munkit kuitenkin konverttaa mun onagerit, jos mun tunnin jo. Eiks mameraiska arpat? Ei. Mitä mä sitten teen vittu? Mä oon ihan hukas. Mä tiedän varmaan, että on ageri, hussaria. Aha, nyt tulee muuten HC:tä. Joo, mut sillä on eka paskana. Mä tuhon vieläkin viluisilta. Sä heti kolmes korvaa. No mä teen hussaria sit ja... Ei, mä en kerenny ampumaan mu... Mä kuolen kyllä tähän. Tuolla on joku... Tiimis, vai on. Mä oon Saro. Kahteen aika äkki. Toivottavasti valas ei ihan kuollu, vettä. En mä kuollu. Hyvä. No... Teeks mä ekana, kun sillä on aika paljon munkkiä, teeks mä toi hussaarista ekana? Mä menen plumeen. Paikka. On se muuras, tuon midi. Se on leikki, sen takia tuli ne korkeas korkeas. Mä oon hauset koko ajan, mä en pysty tekemään yhtään junittia. Vittu, sun oot sukua. Elität sukua full. Mulla on ruokaa taas, vittu. Hussaa ruppuja ihan vittusta.
Taisi saada hoidettua kyllä. Mä siis nyt tulee kavaa, mä kuolen. Saan, mutta... Mä alkaa kohta lopumea sinne. Minne mun... Kuoliks kaikki mun virut, jotka juos sun basee? Mä tiedän missä ne on. Tuolla on kolme. Tonne tarvii kasteen kyllä. Mä just tekes kasteen sinne. No mä oon... Ah, sulla on noinkin sun bomber kentänne. Kova. Joo, mä te konvertti sinne. Voit sä tehdä jotain halpua. Tai pikemään, niin. Sä oot Japani. Joo, voin, mutta mulla ei oo nyt ekoa. Voi lähteä sulla tää ihan vittu. Ihan vitun pahasti. Tulee ihan miljoona vittu sukua. Ne ei yritä puskea ne kivin muuraa. Tapoinko mä mun oman bombard cannonin jotenkin? Varmaan. Mä alkaa treidaa tai jotain. Tää bysi on full munkia. Mä menen tuolta sisään. No nyt tulee kavaa. Sain hyvän osuman. Sain hyvän toisen osuman. Kaikki kuoli. Kaikki kuoli kolmeen onageriin. No aah kova. Mä sain räpättyä noin kolme. Anna mä konverttaa. Anna mä konverttaa. Älä lyö. Saat sen yhden. Kovaa onagerimikroa. Mä menen tuot keskellä. Pääsääkö raida? Ai mitä? Mä menen keskeltä raida. Joo, menen vaan. Tässä halpu. Joo, teen. Turkki on tosi paskalla joko. Mites me tradeetaan? En mä tiedä. Tonne. Mitä vittuu, monta hit? Mä mentäkään sinne marketin. Ei hitse nää mennä äkkiä tosta katesta läpi. Ei, mä löysin se. Saas mä korjattua tätä bombard cannonia. Harmittelee turkin rangea. Mä oon nyt pysäs. Aa, täällä on palaa mun pasassa, mitä vittua. Kene? Keltaisen palaa mun pasassa, okay. Yks vaan, mutta... Oho, tää juokse ihan vitus palaa. Yks palaa, täällä on keltaisen palaa mun pasassa, yks palaa. Plus yks range nyt, saatana. Mä löysin ultimate kolon. Mä tapaan tän ihan just. Oho. Rip vilut. Mitä kun en pääse tosta shokesta oikeesti? Näin, että valas on vähän pienestä. Saanko tuhottua ton käsle? Yleihän just tuli. Saat. Tuo linnaa katsoa ja strebuja. Se menee muuten maihin. Sait. S.O. on tulos nyt. Toivottavasti liian myöhäistä. Lähetä mulle... Lähettäkää joku mulle 100 kiveä, mä teen kaslen tohon. Ei oo linnaa.
siis kiveä ollenkaan. Oh, nyt siellä alkaa olla vähän. Käytä maksun plumeja mun basessa. Mun plumeja sieltä. Oho, mitä vittu. Joo, mä tuun ton. Vittu, kun se olis linnan oikeesti, kun se olis treputa. Noi vittu linnat. Pusketaan nyt täältä hengen. Joo. Kato tänne, tää on vähän ongelma. Vittu kun mä pääsin tästä sokesta. Mulla on SO ulkona. SO 70%. Mä kuttaan tästä sit. Joku ei mennä pitäis puskeen nopeasti. Joo. On aika hyvä pala armeija. Joo on, alkaa olemaan pikkuhiljaa. Pitäis päästä raidaamaan, pitäis mun tehdä jotain eagle. Juokse vaan läpi, joo. Et sä kyllä pysty juokse palaa vastaan läpi. Ei pystykö. Vittu tulee eniten kovaa palaa, eniten. Mut on muuten aika paljon palaa. Niin on, tuli toiset palat takaa. Kuulta. Mitä? Et loppu kuulta. Kuulta. Mä vois linkaa kultaa kohta. En mä tarvi ku puuta nyt ite. Missä mun bombard cannon jo? Kuoliks se? Rip. Vittu kun sais oikeesti jostain sen verran, että mä sais linnaa treppua. Tää. Oho. Kaikki Chinan linnat on tässä vittu. Sä oot oikeesti sen verran halpoa kun jää puskeen. No, on mulla tässä halpoa. Tulossa. Sillä aina mä palaan koko halpoa. Pitäis päästä tän radeen. Pusketaan vaan, ei sille tarpeeksi. Mulla on munkkiakin takana vähän. Tuo kannattaa varoa, se alkaa tulla BBT. Katopa, jos silloin palaa. Se sai jotain slingiä. Niin meidän pitää äkkiä tappaa se. Ei se osaa tapella ees noilla, kato nyt. Vitusta, mä, mulla ei oo trebuu, millä mä saisin hengiä. Noi vitu linja. Mä oon niin nobo pelaaja oikeesti, sä tehny mitään noilla tuolla Kiinalla. Mä kyllä alan backkään. Joo, backkään vaan. Ei haluu backata. Entä jos ton HCC sais? No nyt toi tulee elite kattaa mun bossi. Aha, mulla menee linna sinne, mä sain ehkä 5 hittiä siihen. Ja sitten tuhoutuu. Sulla on vähän plumea tänne, että 40 liitä kattoa. No, on mun vähän, mutta ei tarpeeksi. Mulla on kyllä reson, vittu, mä saan pihalle noin. Vittu, sorry. Eipä sun halpo saa kuolee. Mä tiedän. Mennään tappeleen. Ei me voi. Mä asun kanunalla noihin HC:hin.
Se on liikaa PB tehtävän. En päästä läpi. Okei, okay, GB. Tapaan niitä koko ajan. Olis rangea mun kyllä. Ai mulla? Ne. Oho! Se ei koskaan valmistunut vissiin. Kuka tarvii kultaa? Minä. Rebuihin lähinnä vittu. Sais tota rebutettua noin Kiinan linnat siitä. Älkää nyt tossa tapelko. Sillä on mäki. Suojaa näit mun trebui, please. Mites sitten? Kuka tarvii kultaa? Minä. Mä tarvii aina. Saat sä yhtään sota tänne? Joo, mä oon tekemäs just. Mä oon sinne. Olkoon mä tuon. Aha, oot milistä tullaan. Joo, niin mä äksysin siihen, mä pistin just meneen noita äsken. Mitenköhän me toi pysäytetään? Jaa. No, mulla on S-sot siinä tulos. Pari hyvää hittiä sun kuin. Ehkä meidän kannattaa suoraan mennä tuonne kukkulalle, joo.
tuhnan bugo ihan saatanasta. Ei, mun munkit kuolee. Ei kuolekaan. Halvot. No nyt tulee kyllä roskaa. Ruoka. Ei oo. No hyvinhän me klearattiin. Mitä hittoa? Nyt mä soin plus 30 HP tohon vittu. Mä kuttaan tää. Me kuollaan. Tää tähän settiin valas. Halpu. Meidän koko trade menee tosta. Joo, sit kannattaa kuttaa. Miku on nyt kuttaa vähän äkkiä. Tää on täällä just. Oma on menossa. Tuolta voisi joskus kuttaa, jos se tradea jollain. No, taat. Ei mulla ollut mamea koko pelissä. Trebutettiin aluks kautta. Ja vittu, kaikki vaan juoksi sitä, kun ei pysty droppaa kahteen. Ah, nyt tulee kataa. Tää munkkeen halpu. Pelaatte sitten sillä puolella vai? Joo, uskotaan nyt tätä backiä. Ei näytä siltä. Kuka tarvii puuta? Käyttäkää. Sulla on vika jätä. Kelle? Palas. Nyt Mikuel kuttaa vähän äkkiä. Juu. Sori. Mä voisin alkaa kerran mii tänne joku. Joo tee. Nyt alkaa olla tradeekin. Jos pystyttäis tehdä muutakin kuin kämppää, niin mä voisin tappaa jopa noita bombardtorneja. Ottais mun kaikki trebutte, niin mä poistin lumberkämppiä, missä on workshopi. Sitten jos sulla on ruokaa tai jollain. Ei oo. Mä saan siellä kerran. Mulla on aika paljon tiikillä siellä. Saat sä halpu? Minä? Niin. Koko ajan teen. Niin, mietin vaan, että tarvitsis mun alkaa tekee, mutta sulla on paremmat. Loppuu tilaa barrakselta keskellä heinä. No. Aamu. Kanuna. Putta on tätä. Saatte tilaa. Eteenpäin. Tää on kuitenkin hyvä hilli tosta. Ota vaan huskit eteenpäin pois. Pystyykö tielee monasterit ja kämpit ja shitit? Tarvis joku kultaa.
En tarvi, heitä Maxille tavallaan. Ai tarvii. 4 000 nyt vittu. Mä ostan linnoin samalla. Nice. Kyllä tarvii halpun tänne puolella. Pystytä tekemään valaston. Mä en saa tehtyä niitä tarpeeksi nopeasti. Ne valas tekee tuon noillekin halpun. Sä vois siirtää farmit sinne tonne ja poistaa niitä sieltä. Ei tarvi. Mulla on nyt siinä joku 5 assoot. Tulta. On hyvä hitti nyt. Ei oo nyt. Ammu noin skirmut vittuun sun. Millä? Osi ihan lähellä vittu. Jos. Eteenpäin. Suojaa noit please. Mä kuttaan tosta sisään. Niin ammu, joku on noin. Joo. Mä noit, noit rammeet on saanut. Joo. Puttaa. Tarvin ruokaa. Eikö tossa antaa nyt tän nousta tohon? Vittu, tää on ikään punaisen halpu paska. Tuu tekee heti barrakkeja ineen, jos pystyt. Ois mun vanhat miehet vielä hengissä? Mitä ei olla? Ja siivota traderoita ja hyppyistä. Ja Jupe poista. Kaha roskaa. Tele kämpi. Älkää vittu tuolta menkää. Oho! Ei tuolta, sinne mitään. Tää pitää clearaa, tulee roska mun paska. Tänne voilas nyt spammi. Food please. Kultaa, anyone? Eiku tarvitko? Ah, mulle, joo. Mulla. Ja äijä lähetti mulle ja sitten pitää takaa. Kipeesti. Jupe poista roskaa. Mä oon poistanut siitä jo kaiken roskaa. Ihan roskaa. Klearataan toi oikee puoli, mulla se sitten putotaan sisään. Johon mulla ei muuten viimeistä tyymän savia. Toi kannattaa kierää. Missä mun trebut? Mä kuensin omasta mielestäni trebuja, mutta ei näy missään enää. Gutterpointti varmaan jossain. Forward. Onks siellä vähän puuta, että mä saan tyymän sovi? Joo. Kiitos. Ei oo vähän suojaa mun raamia. Mitään mun 8. Voinhan mä yrittää. Jos Miguel onnistus SO mikro, niin olis plussaa. Juu. Mulla on siin pari. Ja lisää tuolta takaa. Mitä mikro sen tuota toi. Oh. Hei, saas mä saan konverttaa tuota näitä BBT:itä. Anna mennä. Joo. Uppaan sen. Älä tuhoa tätä tornia. Äläkä totakaan. No en tuhoa. GBN unitit siinä.
Tassalla on jo torni talossa. Älä Miguel tuhottaa tornia! Eikö mä tuhoisin sen itse? Mähän on tyhmä. Mä oon pakko noudattaa tornia. No niin, puske vähän. Japanin TP. Joo. Ota toinen. Niin mä otan. Hei, te Trade juoksee täällä. Mitä vittua? Juokse vaan Trade siitä. En lähde vitus juoksemaan, kun ollaan palaa. Otetaan tuo pois ja mennään tänne. Kato, tuo tulee katoa. Joo, just näin. Tarvitteeks jotain puuta? No niin, nyt mulla on 2 BBT:tä. Aha, mitäs vittu roskaa tuo muuten. Joo. Paladinin boss. Kuka tarvii kultaa? Kato! Mulla vain laittaa varastoon. Tuolla on joku vitun katamassa. Sinne jos SS olisi otettiin, olisi kiva. Yes sir. Mä olisin saanut 3 BBT:tä, mutta tuhoisin ite vahingossa Trebulla se yhden. Jupe tänne. Tuun. Kutto on tossa läpi. Se on kasa halpu. Tuollakin. Noho. Palaa halput. Hei, nyt on tulee. S-osotti. Sori. No nyt on, kato nyt ne jää trappiin tohon. Joo. Oliks ei kontu? Onks puuta? Juu. Munkkien käyttäminen on kivaa. Niin joo. Pelin paras unit. You would know. Mä en tonne joku muuten mä jiglä. No niin, eiköhän pusketa. Joo. Missä mulla on vanhoja miehiä jossain? Onko? Forward building. Tarvitsä linnaa kiveä? Maks. Mulla on kiveä. Mä voin ostaa Saramarket, jos mä formaan. En mä tarvitse, mulla on kiveä aika paljon. En oo vaan pääs käyttää oikein mikään jatkaa. No, aset mä katon. Niin saan upit. Tarviks vielä? 50 vielä. Teitä ei ole kyllä tarpeeksi halpua enää. Pitää, niin, pitää massa halpua. Kyllä ton sun BBT tän suojaajia. Joo. Hei, trebut. Karku. No Japanin trebuja. Niin on, siis tää kuitenkin tulla jos. Vittu nää mamet on vaan liian OP täällä. Mun 5 mamea raiskaa tää koko boss. Kova. Voitais hyökkää noihin, kun ne on yksin tullut. Ei meillä oo tarpeeksi. Joo, mulla. Mä menen kato. Siis noihin katoihin vaan. Okei. Okay. Kato, ku me saadaan pikattua ne, kun ne on yksin. Mitä vaan massa-armiö tänne munkin puoleen, niin päästään heti täältä. Klerattu ihan kaikki. Tarvitsi kukaan kultaa? No, en tarvi, mut voin käyttää, saan enemmän S. Sit kun Migu oli enemmän mikroaikaa, niin kuttaa meille hyvä trade. Mä oon just tuolla ylhäällä just kuttaa. Mikä vittu siinä nyt hiertää? Se on yksittäinen puu. Hei vittu, sä ammut mun kumettiin S-olla. Mitä vittu? Siis ne on vaan aggressiivisia. Onks sun jupenet hyvä halpumassa? Oh. Mennään. Pildaa barrakkiin vai eteenpäin? Hei, tuolta tähtsä oikeesti Trade. Juu juu, me ollaan menossa. Täytyy clearaa tää frontti tosta, niin spämmää paskaa. Kysykää resua.
palauttaa vai heitä? Ei, mun palat kuolee. Ennen kuin ne pääsee karkuun. Eke. Teet uusia. Teen uusia. Joo. Uhlasin mameen. Aika reputtaa noita. Joo. Mä oon tekee taas harami, jos pääsis puskemaan. Kellään puuta. Tee workshoppeja. Joo, on tekemässä. Katso, konvertaa kanuna, jos pystyy. Ne on vähän kaukana. Niin ne on. Nyt on taktiikka pala. Pitää mun nyt kuttaa toi trade tänne ylös. Ja sitten, kun teillä on hyvää marmia sen takaa, niin kuttaa te äkkiä niitä tradeja 1000. Joo, ne me just pusketaan täällä oikealla. Joo. Tuon forward vasetti, se voi spämmää roskaa tonne meidän pattiin. Meillä on muuten ihan sikalyhyt trade. Niin on. Heti kun mahdollista, niin kuttaa SL pidemmäksi. Vedäks mä tonne teidän yläkulmaan? Joo, molempia kulmia. No mene sinne nyt. Mulla on ihan vitusti treso. Koko ajan joku tonni kultaa varmaan spämmää. Meidän traderoita aika paljon parempi sitten. Voisin kyllä ostaa parit linnat lisää. Kyllä me voitetaan tän peli nyt. Tää näytti aika kovaa. Niin varmaan me oltiin jo hävitty tää. Kyllä me voitetaan tän. Ei me voida hävitä. Jos saadaan kunnon tarve, niin sit voitetaan. No ei nää puskenut aikoihin enää. Ei ne voi tehdä mitään. Odotan mä silti kunnon tarve. Juu, mä kuttu. Kun toi tekee tsukkuu silleen, että ok, se on ihan ok, pient huskimäärä, mutta valalla joku 60 huskia sit sieltä. Ampuu SO takaa, juoksee ja huskia pakoon, niin se voi tehdä yhtään mitään. Mitäs tuo punase roska tuossa teidän baseessa on? No just sitä me klärataan tässä, vittu. Se oli se valan base, vähän ignorattiin se, sieltä tulee BBT ja siihen kerran me ei ole saatu. Tarvitsä valas mitään resoa? Puutaa voi käyttää. Onko sulla tradeen paljon? Ei silti riitä. Mulla on 65 karttia. Kyllä mä voin laittaa. Yes. Paljonhan mulla on, mutta en ois kattonut. 57 yes. Karttia. 10 voi lisätä vielä. No niin, mehän pusketaan toinen. Koita S-olaa palaa. S-ola? Kyllä. Niku on. Kato jos kokka tulee hirveässä maassa, niin kyllä siinä S-oa pitää jäämään. Harmi kun on yksi. Missä on kaikki vilut? Puuta, kellään. Mitä? Puuta. Joo. Mulla on vissi vähän liikaa plumettia. Toisin mä eagle. Oho! Delle talo on puttaa sun tossa. Joo. Äsken. Oho, mitä vittu mun plumet tekee? Kato mikä seikkailee. Vähän hulluin nää plumet pelilläkaan. Vittu, meneks mihin trolle tää? Mene, ei just niin sun semmoinen plumet. Mä oisin vuoden 40 minuuttia. Tää vaatis yrittäis sanoa. No. Tää on isot parant... Oho, mitäs vittu? Kulta. Meidän katsot tuo meidän base. Ois kulta? Oo. Oh. Vittu, pakko lähettää noin mamet takaisin. Tää muuten rikko toi, sitten trade alkaa taas kulkea siitä läpi. Jopa nyt tarpeeks halvuu puskemaan. En tiiä. Oli pop. 190. Mä yritän juosta näitten kanuun näitten taakse.
varmaan vähän keskitytään. Mä oon heti kun pystyt. Jes. Käytä SO täällä Mikuille. Joo, tossa on se. Kiva kasa HC:ta. Hän ei muuten vieläkään tota... munkkiuppia, mikä se on? Shotti noihin. Ammu tonne Mikuel. Sun halpot blokkaa, mä pääsin lähelle. Noin BP sen, sen mikroniin. Ammu! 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 Onko ruokaa kelleen? Mä voin kyllä ostakin. On mulla. Okei. Mitäs kaikille mun munkeille tapahtuu? En mä tiedä, käytä halpua. Koko ajan. Se konversi. Vittu sai konversia, kun tää on oikein vittusta. Kuoles mun bunkit. Kuluttaa pliks. Mä laitan itelle halpuutta. Joo. No niin, ei sulla kyllä yhtään rammia lol. Pikku vikoja. No mut jos saataa treble boost. Hei, jopa sai treble rangea. Ne tuho oli jo nopeesti. Oho, nyt sain konvertteja muuten. Tee maks ramia. Lähetään sinne S-sot ja vaus lähettää huski. Tässä joku bugi, mun Trebu unpäkkää hyökkäämään. Bombard toveri, johon se ei pysty hyökkäämään. Hei, ota se rangeuppi Trebulle. Joo, mä just oli ottamassa. Tai just mietin, että onks mulla universiteistä varten. Kultaa kukaan? En tarvi. Tarvi. Oho, nyt on muuten BBC:ltä. Niin jo. Mitä Trebun on puhuttu?
Mä yritän konverttaa. Tappo kaikki mun tribuut. Mulla on sitä aika massaramia tuon takaa. Huom. Ah, saatana. Homme tottiin. Pitäisikö mun ostaa itselleni? No on kyllä aika kallis hinta. Mikä? Kastle, et sais yhden kastle lisää. Tää Golden End tekee tota DM Ruben liikettä, mut se ei oikein toimi, kun on munkkeja ja hilliten laki. On kyllä ihan liikaa raamia. Tullut vähän sikuessa nyt. Joo. Jäskö vaan puskee? No, on aika paljon munkkeja. Mulla on resa. Pakko nyt saattaa traikilla, että mun keskittyy. Puske vaan me kaikille rameille. Joo. Nyt konvertaa palaa. Joo. Teen niitä workshoppeja. Yritän. Joo. Joku pyysi, että kuttaa noin. Mitä tuot lisää? Mun tarvin lisää pinnaa. Kolmesta vastaan. Siistimmäksi pystyt. Vittu kun soi amuraan tästä. Puuta. Jeps. Kato tätä, paljon mä oon lumberoinut täältä. Kaunista.
Sehän rupee tekee CL:tä, lolle. Miks vihdys? En tiiä. Mä poistan mun markit. Koitetaan okay. Mennä tuota. Tuolla on nyt uus. Jees, mennään. Sitten tota ois kiva kuttaa. Ai ai. Tää alkaa tulla vähän kultoon. Hiukan liikut rebulla. Joo. Mä jätän vaan noin kaks markittia tuonne, sit voitte tehdä niitä. Kohtako kaikki mun kartit edellä? En mä tekä itseasiassa markittia. Tonne kun sä säässä ois ottaa. Joo. Joo, tekemäs. Siis workshoppi. Säkin voit jupea meillä tehdä onakeri. Voisit kyllä. No paremmat on mulla. Vai niin mä luulen, että sä oot teutoni. Koita, ampu kanuna. Joo. Sitten ne ois kirpa. Sitten se jäätä paska. Aika paljon itle haltuun. Joo. Tuo, pistin jonon tois jo 10 tulee tonne. Tässä olla. Tulee vähän saada. Hyvin. HC-skirun paikka. Uuta. Täällä mä ostan. Mä voin lähettää. Okei. Okay. Lähetän mulle. Okei. Okay. Nyt on herra S.O. Ei kummus. Nyt rammia vaan. Mulla on 4 tonnia kultoa. Joo. Tää juoksee jotain kapaa meitä radeen. No niin, mennään nyt. Kata jos kirmuut lait radeen. Se on niin kameli. Otetaan tosta ja mennään. Tuolla on vähän kataa. Tuolla on aika iso kasa. Aa, se on muures. Oi, mä saisin just muureihin sit sen näistä. Kun nyt tulee muuten sotti. Onagerilla. Onagerilla. Joo. Ei. GG. GG.
Tee tuonne workshopit. Joo, niin deletoi jo. Mihin vittu mun viluttaa? Tää on aika kaos. Deletoi noin lumberkämpit, Mikuel. Joo. Jos täältä menee kartta, niin tehdään uusi. Tuolla menee muuten... Tarvitsi siihen halpua. Tarvii. Mä teen vähän se. Me pusketaan takas. Tehkää uusia kartteja, että menee tänne. Nyt tulee muuten palaa, nyt juoksee muuten palaa. No, eikö se aika huono juoksu? Oh. He menee kaikki maailman käsitteen jätis, mikä läpi, ja mulla on valmius se armeija siellä. Ja mulla tulee halpua vielä vastaan täältä, mikä tappoi näitä katoja. Niin, mulla on valmius kumet siellä. Kyllä sä oot pari parrakkiin, en puolustu, niin se on siinä. Ei ne me... muuraa! Defensive Patrol Trader. Muuraa tosta! Sulla on tota... Sulla on vilu. Joo. Et kerkee. Ai tuolta? Joo. Sulla on halpuu tuolta. Joo. Ja tos on maamme jo ottais. Joo. Nää ei toi mihkään me. Hei, rebut backia. GG. Ei, mut reboot kuolee. Hei, mä menetin mun kastle. GG. Tarvitse kivää. Hei. Tää on... Ei mä välttämättä, mutta... Tuossa Mikuel on hyvä saa vähän S-ota tänne. Tekemäs. Jupe sun kannattaa taskiin noita kartteja tonne mun marketteihin. Joo. No vaan raskaat kyllä noin vitun bombard kannan. Tuo siinä turkki tai joku. Puttaa. Puuta. Tohon S-ota tarvis kyllä. Gootilla tekee vai smoothie kue. Tiu ei käy kateeks Gootilla. Joo, mulla on aika paljon. Mulla on trannellinen täynnä kamelia ja malle. Ei mennä backiin kukkulalle. Joo, pitää katsoa, ne ei saa ammuttua kanunaa esiin. Paitsi on hei jos hirveästi armeijaa siinä. Saanko tomastuu iiteen? Siinä on liikaa HC-tä. Ja sit BBC hoitaa, kun ei oo mitään mitään tappaa sitä. Mitäs mä lopetan lumetin ja massaan pelkkää eagle? Ehkä. Sun mä oon kyllä 70 lumetin, ne ihan äkkiä kuolta. Rakas.
Ne kuollaan. Ei me kuolla. Ei, halputtunut. Älä nyt juokse vittu sinne. Hätkään määrin. Mä kontrolloin niitä. One shottaa sun kastlen suurin piirtein noin. Nää, se on hiljaa. Ei ne one shottaa. Mat herät tohon, niin on pillä heti sinne maailmaan. Pidetään vaan toi hiljaa. Mä tuun troon, mä leikkaan tosta, niin mä menen troppaan kastlen. Noniin, pusketaan takas. Meillä on niin vitus tarmeja, että kyllä menee. Ei oo siekeä. Mulla on rami. Oot sä trebuu tuohon mulla? Pusketaan sitten. Tosta linnasta. Ammu. S-valla. Mikuel. Mikuel. Hyvin ne pusketaan takas. Kova mikro tää. Joo. Kuuta. Oho, kivi aika kallista. Joo, ja kannattaa ehkä ostaa. Olta äijä on full. Munkki sitten. Hei, katso tonne. Torjunta ei mennä karkuun. Toi sattuu. Siinä meni pari tonnia resaa. Me ainakin kuuskannut. Kyllä. Istuin tähän veistä, sitä on pusku aika paljon resoa. Niinhän ne veistäs. No niin, nyt vaan rammia. Vittu, tulee jotain scoutiroskaa tosta. Se oikeesti mikros niin noihin viluihin. Viittä scouttia menossa meidän tradeen mikros mun yhteen viloon, joka on mees muuro. Tronk. Joo. Kultaa tarvii kukaan? No voin käyttää samaa vitosta lisää sijoikin. Hyvä, tulee joku pusko. Tosta tulee taas kato. Ei ne tuu tosta läpi. Ne tulee tänne näin taas. Käytä. Pitää klikkuolla. Nois, tossa on vielä reikä. Ei ookaan. Ei mulla enää reikä missä. Ei ne pääse mistään. Mennäänkö valas? Saatteko se siivottua tonne? Mulla ei riitä poppis. Mut menee muuten kaksi linnaa. Tarvitse kivää. Lähetäänkö noin on kyllä halput, et sukoo vastaa mitään. Mä lähetän vähän halpua. Silti. Mulla ei kyllä oo itse, mäkin tarvisin. Mä voin ostaa sulle kyllä. Tarvitse halvoa, ette huski. Huskan tästä takaa pehtiä. Tonne S-osa.
Toivottavasti onagerisotti kelpaa. Paremman puhutus. Onhan minä nyt aika paljon linnoja, jos muuten ei äkkiä tuohon. Vittu, maksas 40 tekoa. Mitä ekoa, mä oon mitään ekoa ollut. Eihän mulla viluja ollut melkein yhtään koko pelissä. Linnat mua lähinnä huolettaa. Älkää tapella hilliä vastaan, ellei olla kunnolla ees ollut. Kattokaa vaan, ne ei pääse tradeen. Oho, kaikki mun halvut menee nyt suoraan kuolemaan tuolla. Tää nyt tarvii sitä roskaa. Joo, mulla on semmonen ongelma, mä oon ikihaust. Ne tuhoa kaikki mun tolta. Avasin. Teen onnankeri. Paitsi ei, mulla on 40 puutuvia. Tuonne nyt oikeesti tarviis vähän jotain. Joo, mä oon tulossa. Varot Rebu. Mikä löytää voi vittu, missä mun kaikki arvot. Mä massaan jupeen joku 80 tiitteistä. Joo. Mä nyt massaan itselleni palaa tossa vähän. Joo. Tuli semmonen hetki, että... Tuli semmonen hetki, että vois massaa palaa. Me mennään vähän backiin. Saatteko te hoidettua tuon vai pitääks mun tulla sinne? Tänne ei meidän kyllä tarvii mennä backiin. No, mä oon osannut. Varo. Okay. Mut tulee nyt te tiiklet. Max. Tässä on varmaan klearaa sen. Mä oon ihan vitus tiikle. Vittu kun ne aina puskee just silloin jos käy perseestä kun menossa tonne tranteen. Mulla on joka puolella näitä juuri. Sinne pitää mennä nopeesti eikä miettiä 10 minuuttia. Mut mulla tuli... Pitäisikö meidän hyökätä nyt tonne? Hyökkää. GG. Hitler huskee. Nyt mä kyllä haluan tehdä Paladin armeija. Se on mun loppupelin tavoite. Ammu tonne! Miguel! Miguel ammu tonne! Tehdään vaan fodderiksi. Tarvii puuta kipeästi. Pusketaan vittu näitä tradeja paskaks. Mennään. Joo. On ihan vitusta armeija se. Mulla on vaan yksi linna jäljellä. Tarvitsi kiveä. Mä jos sulla on ylhäältä. Mutta se nyt onne! Ylhäältä vai alhaalta? Mä voin ostaa. Hinta on 400. Mä tiedän kantaa kosta. Mä voin tehdä pelkkää jiglöäkin. Saro Marge. Mitä munkin muuta tehdä munkke? Miks mä nyt tehdä? Ei sun kannata. Miks se? Sulla on ihan paskat munkit. Mitä ne? Mä saan teokraasia blockpetin. Se on kyllä totta. Mitä mulla tarvitsee? Mut kun mä oon ainoa, joka saa pitää Paladin armeija tässä pelissä. Näh. Mä teen parit munkit sen. Ei oo. Päätin kaikki mitä mulla on. Kultaa nyt on ihan vitosti, mutta mitään muuta. Mulla on joku 50 hengissä. Tää on vähän paha. Pitäisikö mennä yrittää Ninjalla ottaa noita torneja? Ei, tässä pystyy. Voin vertaa vaan palaa. Joo. Ruoka. Joo.
Tuolta juoksee jotain kataa. Taas. Mä lähetin sinne vähän maumeen. No, mulla on sinne näköjään palaa. Jube muurat. Okei, okay, okei. Okay. Mikä? No vittu se mistä juoksee, se mikä mä äksäsin. Wow. En mä pysty, ne kuoli jo. Niin, mut siis muurat niinku tulevaisuuden varalla. Me menetettiin kaikki. Mä menen marketin voimalla. Ois kellään kulta, mä voisin tehdä spice. Et... Vittu spice. Ei puutu ku 20 tonnia. Pystyis Scorpin konvertaa rangella? Pysty. Kaiken takia rammia trebu. Nyt rammia vaan. Saadaan tää boss. Itlä. Ja tuolla joku vitu skirpun armeija. Ihan sama. Varo Miguel. Vitu armeija on tuolla. Miks lykki? Miks se? Missä? Näytä mulle. Ti klikkaa tuolla mä sakki tui. Klikkasin S-säänkö D tuolla? D on kameli S on vittu. Ai. Passaa vähän tohon valossa. Tänne S-ota. Se koittaa taas tulla. Onko ruokaa? Mä oon popper vittu. Miks se leikkaa tosta? Voi vittu vittu, se konver. Kato. Tämä itlää S-ota. Tulossa. Minun nää resignää. Tää pusketaan täältä. Ei ne pysäyty enää. Mulla on 200 ruokaa ja... Mulla on 100. 10 farmi. Ei pysty enää ostamaan, niin en voi lähettää. Joo, mä ostan koko ajan. Mä oon 10 farmeria, ei pysty oikein lähettämään. Se on nyt niin kallista, ettei viitti enää ostaa. No nyt sain vähän tradeita, et päästään nyt puskee tosiaankin. No, me ollaan täältä ihan just tarvitsen, ei näin mitään edes. Ammu. En näillä skuulit täällä trade. Niin se vitus on straida. En mä tiiä. Se on tuolla. GG. Niillä on ihan vitu. Nää rammaat, nää vitut. Nää otetaan pois. Nää rangeet, niin se on... Pusketaan vaan tästä tänne sitten. Otetaan tän hunnin eka. Joo. Mä vedän tässä. Pitää vaan kattoo, et keskeltä ei juokse mitään paskaa. Ei noin voitetaan. Mitenkään pysty tosta ikinä pussiin. Kohta ne vetää se tradee jollain miljoonalla armeilla. Mä siirryn tänne päin. Aletaan puskea sieltä. On trebu. Tuhot vaan se Eko Eaglellä, niin... Ammu. Joo. Mä deletoin sen, konvertoin sen rakennukset. Älä tuhoa tuota BB:tä, että mä konvertoin sen ton basesta. Mä levis kaikki. Juokse vaan. Oi joo, mä sain BB:n ton keltaisen basesta.
Palaat, GG. Ei oo. Et vaan ostaa kaiken mitä tarvitset. Nyt ei kannata enää kyllä ostaa hirveesti, katso hintoja. Sirti. Vittu ihan sama. Ootsä tää niillä? Vedetään hinta niillä, kun mä otan. Mitäs? Ei mitään. Konvertoin täällä BBT:tä ja rakennuksia. Eikä ole. Mikä on kasavilui? Oota, mä lähetän palat raidaan sille. Siinä alussa. Joo. Että mä en oikeas mennä hermo, kun mä pystyn yhdestä oikeas puskemaan sun linnaa ja treppuja. Full Hussar, Onager vastaan elitet sukua ja BBT. Mä Tradekivelle on paska. Meidän Trade oli puolen kartan mittainen puolet pelistä. Ei se vieläkään mikään hyvää. Ei oo. Niin. Ois mennyt kuttaa niinku tuntiste tonne kulmaan. Puheen ollen. 226 game time, niin Maijalla top score. Kuin paska jo omat oli? Nei. Tää voi miettiä. No ei Japani niin oo sen parempi, että mua ei ainakaan voi syyttää. Niin joo. Pakko kattoo achievements, paljon jengi slingaa. Oi! Slingasin eniten. 139 unittia converted. Slingasin eniten. Mitä? Toi Golden End tradas eniten kaikista tyypeistä. Sillä on melkein paskiskore. Ja sillä on paskiskore. No kai kun siltä konvertattiin kuin miljoona unittia. 30 spekkiä tässä pelissä. Ja miten hunnilla voi olla negatiivinen KD niinku Maijaa ja... En tiiä. Käyn kuusella hakee vettä. Miten sulla voi olla Max Plus KD? En mä tiiä. Ehkä kun mä tapoin tää Byzans Kirmu. Totta. Ei hitsi, mä konvertaisin yhden unitin. Hullu peli. I should get points as well for spectating all of that. Ai ai. Mitä? Pukaaks mun tota Twitchi vähän? Katoin mun dashboardissa, niin näkyy 16 katsoja, sitten menin katsoa tonne Age, tonne, missä näkyy kaikki Age-streamit, niin yhtäkkiä oli 45. Onhan se kiva, kun yksi BBT maksaa semmonen lähemmäs tonnin resoa. Joo. Ja sitä konvertaat ne. Vihulla 3 BBT-siviä, meillä ei yhtä. On ihan jupel. Japani. Mikä vlogus sen sivi edes oli? Oliko se, mikä se oli? Turkki. No, joo. Niin oli. Totta, olihan mulla BBT-sivi, kun mä konvertasin. BBT ja palasin.